Sitten ei päästä hyppää siihen toiseen puuhun. Joo, kuuluu mun ääni. No se pääsi hyppämään. Kattoo, onks tässä tota jungleja renderöity? Jungle? Mitä selität? Eikö siis noita... Mitä ne on? Mä oon sekasin. Älä vaan. Niin noita... Mihin sä menit? Mä menin eteenpäin. Mä sä menit siihen. Kiipeen tätä kallion reunamaa. Hei Jokki, me ollaan kohta nollassa. Meidän piti mennä 300. Ei mennään rakentaa niin 0-0. Joo, mennään tekemään sinne semmoinen muistomerkki. 0-0. Tupla 0. Origon. Ei se Origon? On. On se Origon. Jäänyt jotain päähän matikasta. Onko sul... Sattuisko sulla olemaan flinttiä tai stiiliä? Arvaa. Jos voitais tuikkaa, tää mesta tulee. Vähä, se olisi siisti. Tehän haetaan, hankitaan jos... Joo, mennään. Onko sul... Mennään homma pikkei, tuu. Mennään alas. Tuikataanko... Tuo taitaa olla spawneri. Tuikataanko jungle tulee. Vähän tästä tulee siisti. Mennään joku puun päälle kämppiin. Kun meillä on kuitenkin kamoimilla. Eikö tässä on hyvä luola, mistä voidaan alkaa. Missä? Tässä. Täältä saa flintin. Mihin sä menit? Tänne. No tässä on... Au. Creeper right to the face. Mä kaivan tästä sun luoksi. Mä hommaan meille flintin netissä stiiliin. Hei, mä en pääse... Miten pääsen tästä alas? Mistä alas? Missä sä oot? No en tiedä, mä oon taisin yläpuolella. No, täällä! Tässä on ob- sisäkkä. Okay. No, mä hankin tuota puuta. Hommaan meille... Me tarvitaan ainakin yksi koali. Mä nyt hommaan tästä tätä. Ja sit mä teen meille... Täällä on sitten... Tarvitaan kivipikkejä. Mutta ei nyt ennen kuin. Tarvitaan kivipikkejä. Eiks puulla saa kerättyä rautaa? No saa... Eikö en mä tiiä. Onks sulla kiveä mulla? Heitä muutolla. Ei oo. Heitä mulle... Mä... Käy hoitaan... Nää skellit pois. Mä kerron meidän... Ystävämme creeperin avulla. Mä itse suostun räjähtää. Noni. Siinä meni skelli. Mä teen nopee meille muu yhden. Come on, droppa jo flintti. Mun on nössö. Yes, flintti. Sit mennään, mä menettiin rautaa täältä. Hei, jätkä venoo. Ei kun mä etin, ei mulla oo pikkiä, mutta mä etin sen paikan. Tässä sulla pikkiä. Mä etin sulla pikkiä, jos sä löydät. Tuhake. Ei alas. Eiks sait se? Miksi mulla on omena? En saanu, missä? Se on tossa mun yläpuolella. Se on tossa noin. Ah, siinä. Tota noin. Mitä mä en tarvii? Mä en tarvii noita. Tee meille uuni. Sitä me tarvitaan. No mäkin kerran vähän kiveä. Vitsi kun on ihan pilkkopimeä luola. Jes, rautaa löytyy. Mistä me saatiin idea, että me aletaan polttaa jotain jungleä? Minulta. Täältä pääsee ulos. Ei, onks tää semmonen lagipakko? Ei täältä... Pääseks täältä ulos? Täällä on taas tämmönen lagi, tiiäks, että on niinku ihan pilkkopimeen luolla. I'm so bored. Voin tuoda sitä vähän enemmänkin nyt, kun mä kerran oon täällä. Hei, hankitaan vähän noita flinttejä. Joo, yritettiin lisää. Mulla on yksi. Hei, no tiedätkö miten? Pidät... Otat sen flintin käteen ja pidät oikeita ja vasenta näppäin pohjassa. Näin. Joo. Kato, pidät vaan molempia pohjassa, että se laittaa sen vaan takaisin. Jep. No niin, mulla on 7. No. Rautaa. Jes, siitä tuli yksi sulle. Sulle lensi yksi. Nyt me saadaan 2 flintaa stiiliä. No, hankitaan vähän lisää nyt. Ja yksi palikka lagaa se ja ilmaa. Oho, tossa flintti. No niin, eikö enää riitä nyt? Mulla on 2, sulla on varmaankaan 3. Mulla on 3 flinttiä. No niin, mä tein itselleni 2 flintaa stiiliä. No varmaan sanon ne kaikki mulle. Tee kaikista flintan stiiliä. Siinä on yksi sul. Veke. Koska mä en esim tarvii tota höyheniä, uita, ruutia.
Vai tarviiks täällä jotain tuota nahkoa? Sitten kiivetään semmosen valtaukoisen puun päälle ja tuikataan jotain tulee. Tai tuikataan eka tai tulee, sit mennään sinne päälle. Tehdään semmonen reitti valmiiksi. Vitsi. No niin, mulla on 5 flintä stiiliä. Jätetään nää loput tänne ja mennään vaan. Ah, heitä mulla on 1. Tai 2. Siis sä saat 2. Se on myös siidejä. En mä haluu mitään siidejä. Se mitään. No niin, eikö tässä olisi hyvä puu? Pitää vaan päästä sinne ylös. Sitten eikö kato reitti sinne ylös, sitten tuikataan jotain tulee. Sitten kiivetään äkkiä sinne ylös kattoon. Jos me tehdään sakset, niin me voitais tehdä tota... Eikö ne keritse, mitkä ne on siinä? No, siellä on rautaa, jos sä käyt hakee. Käydään nopea tekee, niin voi hakata noita lihaa meidän tai mitään koskaan, onko? Niin, päästään paremmin ylös. Niin. Noi. Nyt mulla on tässä. Mä alan keräämään niitä. Joo. Kerää meille näitä liaaneja. Miten hän on englanniks? Vines. Vines. Niinku tuplavel. Vähän niinku viinit. Oikset meidän pitää etsiä se villa. Ei mitään. Tää on vähän kuin etsimistä. Tää on paljon hauskempaa. Mennä vaan. Sitten on nää 3 tämmöstä vierekkää. Sitten kokeillaan pystyykö lumipallolla sammuttaa, otapas tulta. Siis me ollaan aika hyviä pinkkejä tässä. Älä vaan. No niin, tuu paikkaa tätä. Älä nyt hakkaa sitä pois, kun... Jokke! No. Mä en mennä tosta ylös. No, tuu tästä. Ai niin näin... No, miks sä teet uuden kokonaan? Tossa ois ollu äsken siis vaikka kuinka paljon valmiina. Ihan sama, mene ylös. Laitan niitä siihen. Noni! Hakka tän. Sit käydään tuikkaa hirveen kanssa asioita tulee tuolla alhaalla. This is gonna be awesome. Juostaan niinku vähän matkan päähän ja tuikataan tulee. Joo. Heteks tää tulla? Ei, tuo oli lähellä. No niin, lähetään polttaa. Nyt. Tää on niin ärsyttävää kuulla. Pelaatte. Läks paikki, mä oon tulessa. Mullekin tulee lägejä koko ajan. Toi palaa. Mä voisin sitä meidän omaa puuta. Toi palaa. Ai vitsi, mä mennään kuolla. Ei nyt lakaa ihan sikana. Sit kun pitää vielä kuulla. Mikä se meidän oma puu? Se on toi tossa. Missä sä oot? Se on täällä tässä, missä mä oon hakannut pari pukkiä pois. Okei, mennään ylös. Mennään mä haluun. Ei, mä en halua kuolla. Ei, mä kuolin. Hei, teletään. Mä sinne puuhun ylös. Mikä sun nimellä demon bird? Äkki. Kerää noin sun kamas siit maasta. Disconnectutu takas. Nyt on siellä vähän kaikki alla. Sä lähit pelistä. No niin, missä urhoollisesti mä keräsin niitä kamoja sun puolestas. Tossa. Kerää ne kaikki. Mä palaan. Lähe ylös nää. Ei sun kamoilla on merkitystä. Me kerättiin ne kaikki niinku tässä matkan vaan. Jes. Paitsi et mulla oli timanttimiekka. Ei mulla on se mulla tässä. Se on se mun bovia. Taisin saada. Yes, joo, mulla on sun enchanttu bows. Entä toi arrovit? Hyvin, ne ei levinny niin hyvin kuin mä luulin. Not so big. Säälittävä. Ei se palaa. Tai siis se poltti jotain. Okei, seuraa mua. Jätetään tääkin palaa tänne. Hei, jatkää. Arro mitä? Hei, no. Mulla on flint and steel. Totta muuten. Siinä on 2. Heitä mulle se mun boviki. Joo. Ja sinne arrovit. Noi. Oh. Hei! Okei, sun bows on melkein tulessa. Nosta säkkiä. Siin. Noi. Yes, jatka matkaa. En mä kuole tähän, se sammuu kohta. Let's... Ei sun palloskaan se varmaan palannut kokonaan.
Ei vitsi, mä olisin halunnut polttaa semmonen pallo. Oon mä kuolen kohta. Puoli helaa. Nää, se jatkaa eteenpäin. Ui! There's a fire. Starting in my jungle. Mihin sä menit? Jonnekin korkean puun päälle. Ei tää oo helppoa. Kyllä täällä alhaalla on aika paljon palavia puublokkeja. Nyt mä hyppäsin alas. No siksi, koska mulla...